Keväisen muuttoreitin painopiste kulkee Viipurin yli itäkoilliseen leikaten Kaakkois-Suomea. Päämuuttoreitti on varsin kapea. Suomen kohdalla parisataa kilometriä leveä ja sitä liikuttavat vallitsevat tuulet. Esimerkiksi päämuuton aikana puhkuva kova länsituuli ajattaa suurimman osan valkoposkihanhista Venäjän, mutta etelätuuli taas Suomen puolelta. Muutto on hiukan aikaistunut viime vuosikymmeninä. Päämuutto on keskimäärin noin 25. toukokuun lopussa arktisten valkoposkihanhien muutto on ohi.